No niin, se on moro taas täällä tallissa vähän värkkäilty. Päin. Katsotaanpa vähän, emme oikeasti saatu mitään aikaiseksi, mutta tuota niin. No ei paljon mitään, mutta jotakin kuitenkin. Niin, ei oikeastaan hirveästi. Enääpä semmoista valaamista taatumista tähän ja mitä vanhemmaksi tulee ja enääpikö näitä on tehnyt, niin sitä enääpä on huomannut, että melkein parempi käyttää se aika siihen valmistautumishommaan, kuin mitä siihen sitten, että koetat vaan ryskätä näiden hommien kanssa ja siinä menee sitten jotakin rikki tai hermopallaa tai jotakin. Niin. Ainakin kun on PK-paasta kyse ja sitten isolohkosta 440-pisestä, niin mopaarissa on semmoinen tympiä puoli, että verrattuna GM, minkä kanssa on siis enemmän tullut rakenneltu varmaan meillä molemmilla, niin tavoinko sä enää laskea, että enämpi sen roadrunnerin jälkeen? ei sitä ehkä voi sillä ajatella ennen. Meillä on aika lailla tunnit ehkä tasoittu mopaari ja GM välillä, mutta kuitenkin niin GM:ssä on moottorikorvakot melko lähellä moottorin keskipistettä niin kuin tällä alueella. Ja silloin kun GM:stä otetaan laatikko pois, niin koneetta riittää, kun laitat jonkun pikkulankun johonkin, niin se on pieni se voima, millä se kamittaa tämän moottorin tuonne taaksepäin. Mutta tässä 440 esimerkiksi on tässä linjassa on moottorikorvakot, mikä tekee semmoisen homman nyt siitä, että kun näin irrotat tuon laatikon perseen tuolta, niin sinne lähestulkoon kaikki tuo moottorin paino ja vaihelaatikon paino painaa koko pakettia taaksepäin. Ja se onkin vähän tympiämpi homma, sitä ei tässä PK-paasakkaan niin vaan tueta tätä koneetta esimerkiksi tulipeltiä vasten, koska tulipelti on menneet suoraan tuon moottorin takkaan tuonne auton taaksepäin, niin se ei oikein pellaa se homma. Ja siinä on vaihtoehtona, mitä kyllä monet käyttääkin ja ilmeisesti ihan onnistuneesti. Ja itsekin kyselin tuolta, niin kaverikin antoi vinkkiä, että ei muuta kuin laskee tuon koneen ja vaihelaatikon painon tuonne tuota niin ohjauksen centerlinkkiä vasten ja lankku sitten tuonne öljypohjan väliin. Mutta se siitäkin huolimatta, että sitä tehdään, niin se hermostuttaa, että jos painaa öljypohjan linttaan tai jotakin. Että se on, varsinkin Juuso voi hyvin konfirmoida sen viime kesän roadrunner. Kyllä siellä jonkunlainen paino siellä on siellä päässä. On siellä jonkunlainen paino, että tuota, niin naaman väristä päätellen, kun se oli kaikki Juuson käsillä yhdessä välissä, niin kyllä se näytti, että kyllä se painaa ihan kiloja, varmasti yli 20 tai 200. Niin, se oli vähän vahinko, kun niin kävin, mutta ei palata siihen. Ei oikein miellyttänyt se ajatus tuon vaihelaatikon oton aikana, että tuettaisiin sitä mistä ja katsottiin, miten se voidaan tehdä, niin tehtiin tähän poikkipalakki nyt sitten ja imusarjan puhteilla otettiin, miksi sakkeleeksi näitä nyt sanotaan, niin tehtiin tämmöinen paketti, että nyt kun me löysätään vaihelaatikon häntä tuolta alas, niin se paino tulee tätä palakkia vasten ja tämä kone ei paljon edes kippaa tuonne, niin saadaan varmastikin tehtyä ihan mukavasti ja on kuitenkin suhteellisen jämyy. No niin, katsotaanpa sitten, että sehän on hieno vaihelaatikko nosti. Sitä aina hyödynnettää sitä, mitä tallista löytyy. Ja tällä on nyt tuolla nostokeholla vuolla, että siihen vähän laitoja vielä tehdään, mutta tämmöisellä tunkilla, tai tämä on niin moottoripyörä, mönkiä nosti, niin siihen on nyt sitten tehty tuommoinen nostokehto vaihelaatikolle ja auto alla menee nostimen välissä tuommoinen ramppi, mitä pitkin se sinne saadaan. Tämän mallin lattianosturi oli pakko tehdä vuosia sitten jo tuommoinen ramppi sinne, koska se yhdistyy nuo nostimet, siellä menee nuo poikkitangot, niin siellä ei vyörytellä mitään välissä, jos se ei ole tuommoinen ramppi alapuolella, mutta katsotaanpa miten tämä homma asettuu, että toimiko tämä edes ajatuksenomaisesti tuonne laatikolle. No niin, ja nyt ollaankin täällä kätevästi täällä autoalla, täällä on oikein mukavat tilat. Mikä täällä on? Ei mikään. Hyvät rampit tehty. Oho. No niin, sieltä se tulee. No niin. Katsotaanpa,
Ossu, kun se kohilleen nyt, niin kuin se suunniteltiin. Pumppailepa ylöspäin, niin kato. Olpa tuolla on tuo pistokämmäni. No. Se ei varmaan toimi. No niin. Siitähän se jo lähtee keventämään. Siitä se lähti. Joo, tässäpä ei oo kyllä sen kummempaa tää niinku kaiken kaikkiaan tämä hommani. Hommani otetaan tuolta vaahelaatikko kantoon ja tuota irti koneesta ja otetaan hallitusti se hanska. Tää nyt on helppo, kun moottori yläpuolella tuolla on tuo palakki, niin tää paketti ei pääse tippumaan. Tuossa on se väli itse asiassa, mistä kuuleman mukaan monet ottaa tuon moottorin painon vastaan, mutta se on öljypohjaa vastaan ja painaa melkoisesti, niin varmasti aivan toimivaa silleen, jos syytä epäillä, mutta mieluummin tekee nyt tuolleen kuitenkin. Senkin takia, kun sen tietää, että ainakin tähän auttoon tuo blowerin takia tämä laatikkohomma tuskin on viimeistä kertaa tässä työ alla, niin on hyvä olla työkalut ensi kerrallekin sitten, että se nätisti saadaan se räjähtänyt laatikko sieltä pois, niin vähän tehdään näitä työkaluihinkin siihen hommaan. Joo, kohtahan sitä sovitellaan tuota ahintakin tuonne, kun sieltä on tosiaan nyt jotakin puuttuu tuolta. Ja kun mä katson, että mihin ne on häipynyt, niin mitä mä juuri taas teen? On mahtava. Mä oon vähän aikaa tämmöstä, että sä oon halunnut ja nyt se on tässä. Ja pitää näistä joku palakka saada näistä tuntikausia täällä nytkin ollut. Niin ainakin 3-4 tuntia tämmönenkin. Juuso, 3,5 tuntia enää mennät vielä imarin kaasaria ilman. Tää on mun nyt. Vittu, on kallis työmies kyllä. Kyllä. Saithan se sinäkin hyvät palaikat silloin, kun olit mun autua laittelemassa. Ai sen puolikkaa. Mikä kakku se oli? Se, siitä, eikä se ole joku kääretortu. Sitä kääretortusta, niin se oli puolikas. Oli se paksu. Se oli silloin ihan lopuussa. Niin oli, se oli ihan lopuussa. Laski ruveta semmosiakin ostaa. Kyllä, 1000 tunnin jälkeen. Kyllä. Joo, siellä on tuota CT70 Street Avengeri ja koe tänne tuo Extreme Putsari ja sitten Performeri RPM Imari, niin nämä oli tarkoitus tuossa jo aikaisemminkin, että sinne Roadrunneriin, kun siellä on tällä hetkellä, mitä siellä oli ihan vaan valurauta. Niin, joku. Siinä on se valurauta Imari. Sekin oli joku saastemalli. Niin. Sieltä tulee runneriin hyvä paketti, niin lähtö jää, ennen kuin se vaihettaa sitten johonkin. Se on niin kuin NS Ready to Run melkein. Niin. Käsiin. Jatketaanpa harjoituksiin. Yes.